nuoren rinteeltä nyt täytyy poistua nyt näin. Ja paholaisen karjalaumaa joudut aleamaan. Jippejai, jippejai, jee! Ja nahkarosta. Ghost Rider in the sky. Se oli hyvä. Se oli. Vieläkö tulee listeeseen? Te haluatte puhua? Joo. Suomalaiset. Joo, se lehti. Esimerkiksi, mutta perkele, nämä on korppo. Kauan tänne lokari. Tässä on lokari nyt tänne reissulkossa. Olen kulkenut paikkaa missä. Olen kilmuumenut piuksista lousista. Täysin luokka veijaa missä. Kaikkialla huivili tyttäret muistaa lännen lokarein. Ja lokaria helluti ottaa vaikka tuossa emännästä. Ja vesi kusikin. Riskos on käyty Oregonin jähtymiskässä sekä lummiset vuorot. Kaikkialla huivili tyttäret muistaa lännen lokar. Vaikka muolimaan myrskyt meitä tuuli. Taas niin vapaus se varmasti voet. Aaromme. Vieläkö tulee? Vielä yksi viisi. Vielä yksi viisi. Tulkaa kuuntelemaan tyköä. Tämä nyt tulee näin näyttökin. On. Mikäs?